Kansainvälinen avaruusasema on nimensä mukaisesti kansainvälinen. Projektiin osallistuu Yhdysvaltojen ja Venäjän lisäksi Japani, Kanada ja Eurooppa. Ja Euroopalla on avaruusasemalla myös oma pieni kulmauksensa, ja tuossa kulmauksessa sijaitsee laboratoriomoduli Columbus. Columbuksen täysikokoinen mallikappale on täällä Estekissä Euroopan avaruustekniikkakeskuksessa Hollannissa. Ja se näyttää tuollaiselta. Se ei ole valtavan iso. 7 metriä pitkä, 4,5 metriä halkaisijaltaan oleva sylinteri. Sitä voi tutkailla täällä pikkusen tarkemmin. Ulkopuoleltaan Columbus, kuten kaikki muutkin avaruusaseman läntisen osan moduulit, on peitetty tällaisilla mikrometeoroidisuojilla. Eli nämä ovat alumiinilevyjä, jotka voidaan korvata toisilla siinä tapauksessa, että niihin tulee vaurioita. Eli jos tähän osuu jokin kappale, niin se ei osu tähän sisällä olevaan painesäiliöön. Tämän toisella puolella on siis paineistettu tila, joka tässä Columbuksessa siis on 75 kuutiometriä. Ja vaikka Suomi ei osallistu Euroopan avaruusjärjestön miehitettyihin avaruuslentoihin, on Suomen lippu täälläkin mukana. Mennään sisään. Yleisesti ottaen Columbuksen sisätilat on järjestetty siten, että seinillä ovat tutkimuslaitteet ja muut laitteet, joita tarvitsee käyttää lähes päivittäin. Ja säilytystila sekä systeemit ovat lattiassa sekä katossa. Avaruudessa ei oikeasti tietenkään ole ylös tai alas, joten on tyhmää puhua katosta ja lattiasta, mutta avaruusasemalla on järjestetty siten, että siellä on ikään kuin katto ja ikään kuin lattia, yksinkertaisesti siitä syystä, että näin orientaatio suunnistaminen aluksen sisällä on parempaa, ja sen takia esimerkiksi kaikki tekstit on kirjoitettu juuri siten, että ne ovat ikään kuin oikein päin. Columbuksen tehtävänä on toimia laboratoriona ihan samaan tapaan kuin maanpäällisetkin laboratoriot, paitsi että Columbus on tehty monikäyttöiseksi. Eli täällä voidaan tehdä niin biologisia, materiaalitieteellisiä, fysikaalisia, kemiallisia kuin lääketieteellisiäkin testejä, ja sen takia täällä on räkkejä. Osa näistä on säilytystilaa, osassa on laitteita, jotka pitävät Columbusta toiminnassa. Ja sitten on tällaisia, kuten esimerkiksi tämä vetokaappi. Vetokaapin idea on se, että täällä sisällä voidaan tehdä sellaisia kokeita, joista tulee hitusia tai kaasuja, jotka eivät saa päästä tänne avaruusaseman herkkään sisätilaan. Näkee hyvin, että tämä on pikkusen vanhaa tekniikkaa jo. Jos tämä laukaistiin 10 vuotta sitten, se tarkoittaa sitä, että tämän suunnittelu on alkanut vielä enempi. Tässä on pienempi versio vetokaapista. Ja tämä on mielenkiintoinen tutkimuslaite, nimittäin tämä on sentrifugi. Eli painottomuudessa, kun tehdään tutkimusta, halutaan myös saada aikaan painovoimaa tai sen kaltaista voimaa. Ja siinä auttaa tämä. Pistetään pyörimään, jolloin niin sanottu keskipakoisvoima, eli keskihakuisvoima, saa aikaan painovoimaa ja juuri halutun kaltaista. Näitä on 2. Eli tähän voidaan laittaa tutkimuslaitteita tähän päähän ja pyörittää. Tältä siis näyttää täällä Columbuksen mallikappaleen sisällä, ja se ei ole ihan täsmälleen samanlaista mitä oikeasti, eli tässäpä kuvia oikeasta Columbus-modulista. Welcome to the European Space Agency's Columbus Laboratory. Now Columbus is where we do a number of different experiments, but it's also the focal point for our life science experiments. So for example, in these racks over here, this is where we collect all of our blood samples. We have a centrifuge here, where we can separate the blood before freezing it at minus 80 degrees. Now also we do our ultrasound scans in Columbus for a number of different experiments. We're looking at cardiovascular health and also changes to astronauts' vision during long duration spaceflight. Another important experiment in Columbus is MARES. This device here is investigating muscular atrophy and how the body's muscle fibers change during long duration spaceflight.
By understanding more about this, we'll be able to counter some of the negative effects of microgravity on the human body, but also help with patient rehabilitation on Earth. I think one of the most exciting experiments in the Columbus Laboratory is the Electromagnetic Levitator, or EML. Now that's this large device here, and in EML we're investigating metal alloys, the melting and cooling process. And in fact, EML has created metal alloys with properties that are completely unique and cannot be created back on Earth. And that's helping us to understand not just the properties of various metal alloys, but also how we can improve our industrial manufacturing processes back on Earth. Now, Columbus is also where we have our garden. And this is where astronauts successfully grew and ate their own lettuce a few months ago. Currently, we're growing some flowers in there. And of course, understanding how to grow your own produce is going to be increasingly important as we explore further and further into our solar system. On board, we work with the OSTPV, the timeline, so the agenda of today, so you can see exactly what you're going to do at what moment. So that means that the day before you already prepare your experiments. Yep. You put things already in the right place so that you can do your work quickly. And then you come in the Columbus module and you go to the rack that you work with. Could be the bio lab for biological experiments. On the ceiling you have the fluid science lab, so you can do experiments there, or a medical rack. So we had a device to measure muscle strength. So a lot of different devices. So depending on the job that you have, you take your procedures, you find them on a laptop, so you go into the laptop, you look at your procedures, and then you start to collect your tools. You're going to collect the procedures you need and the equipment, so for the experiment itself. So, and all together, you start to work with it, sometimes alone, sometimes you need help of a colleague, if it's a medical experiment, so we have to turn you around or something like that. Some experiments are easy. You flow to a rack and you check some data, you throw a switch and then it goes automatically. Yep. Some take more time, especially the medical ones, because you're the machine yourself, so you cannot always switch on and float away. Some are very detailed with small items, so that you work in a glove box not to lose all the small items. Indeed. It's not that we only find European equipment there, we also have US equipment, for example, in there. So it's very diverse and it's nice, sometimes you put the cameras on so the people on the ground can help. So a lot of different things. They come in, they set up the antennas, they learn all about the physics and communication. And then 3, 2, 1, 0 and liftoff of Space Shuttle Atlantis as Columbus sets sail on a voyage of science to the space station. So you brought the Columbus up there to the space station. Negative. My crew and I, 7 people. Indeed. Atlantis brought up Columbus and installed it robotically onto space station, and then we exited and equipped and maintained Columbus, equipped it and maintained station. And then we went inside and we equipped Columbus inside. We activated the various experimental racks, because what is always forgotten, we are not bringing something up and it works right away. We need to unlock the launch locks, we need to do the delicate parts which have been separately flown in that high vibration acceleration environment. We bring that and install that, and then we start experimenting. So Leopold will stay 2.5 months after our flight. He really did experiments. We just outfitted Columbus and activated the facility. So the initial work was to make sure that everything was working well. So the systems, the core systems of the module, of course, and then we started also to work with the scientific facilities to make sure that they were also working well before we start the real scientific work. Nyt siis juhlitaan sitä, että Columbus laukaistiin avaruuteen 10 vuotta sitten.
Ja sen jälkeen Kolumbuksessa on tehty yli 1500 erinäköistä tieteellistä koetta. Mutta kannattaa muistaa, että Kolumbus ei ole suinkaan historiaa. Sillä on vielä paljon aikaa edessä, monia vuosia edessä avaruudessa. Ja kenties juuri nytkin, tai itse asiassa hyvin todennäköisesti juuri nytkin, siellä tehdään töitä.